mä oon Milla ja mä ajattelin kuvata teille tänään My Dayn, koska leiri loppuu, niin mä ajattelin kuvata teille My Dayn. Niin ei oo tässä näitä pikkusia. Tai siis mä voin kuvata tässä tän My Dayn nyt, koska mun ei tarvii vahtia eikä auttaa niitä muita leiriläisiä. Mutta ihan ekaksi mä voisin mennä Donnalla maastoon. Mä oon nyt ollut täällä maastossa jo jonkin aikaa. Ja Donna. Hei kitsikkä, minä olen tulluttaja. Minä olen tämän metsän haltija. Joika täällä saa lapsesta. Minä vaatan. Miksi sinä minua pelkäät? Minä olen vain pelottavan näköinen mölkö. Minä en oikeasti ole mölkö. Minä olen tämän metsän haltija. Anni! Mitä nyt, Milla? Kun mä olin Donnalla maastossa, yhtäkkiä meidän eteen tuli joku ihmeen tolluttaja. Kun ihan sika pelottava. Se oli silleen, täällä ei saa ratsastaa. Minä olen metsän haltija. Se on naapurin Tollo. Sen nimi on Tollo siis. Ja joo, se asuu tossa lähellä. Se tykkää leikkiä. Se tykkää leikkiä kaikenlaista. Se on siis ton naapurin Piritan lapsi Tollo. Niin ei mitään. Ei se ole mikään ihmeellinen. Ainakaan pitäisi olla. Okei, hyvä. No, mä menen sit uusiksi maastoon. Juu, mene vaan. Siellä maastossa on kiva mennä. Tuli palasitko sinä? Minä olen tolluttaja. Täällä ei saa olla. Sä oot kuule vaan naapurin Tollo-lapsi. Kuka Tollo? En minä sellaista tiedä. Kyllä minä tiedän yhtä lapsen, joka on Tollo. Se asuu tuossa naapurissa. Se kiusaa meitä koko päivän, mutta minä olen tolluttaja. No leiki sit lapsellista tolluttajaa, mut sä oot silti sen toi naapurin Tollo. No en ole. Piste. Noin on hyvä. Voi mennä valastamaan hevosia. Minkäs hevosen minä täältä voisin ottaa? Nyt löysin hyvän ponin. Tää pääsee varmasti kovaa. Tolluttaja pitää hyvää huolta sinusta. No niin, tulepa pikkuponi. No niin, nyt Matilas ja Laukka. Hyvä tolluttaja päättää, mitä askellavia mennään. Hetkonen, tavallisen Millan My Day. Nyt tämä on kyllä tolluttajan My Day. Aika hauskaa. Missä Ninni on? Ootko sä nyt ihan varma, että se ei oo karannut vai? Olen! Se oli täällä vielä illalla. Voi vitsi. Pitää ilmoittaa poliisille. Loppu.